Tää on ihan oikeasti vanha teurastamo. Täällä on teurastettu vielä 90 tai 91 viimeiset ja mä oon ollut täällä silloin jo kesätöissä. Täällä me operoidaan kaikille meidän Tukun puolen asiakkaille ja meidän kauppahallin myymälän tuotteet niin tässä, missä leikataan ravintoloille ja meidän muille asiakkaille niin lihat ja lähetetään maailmalle. Nyt sitten tää tulee uutena tää myymälä tuohon teurastamon portille. Ajatus on se niin yksinkertaisesti, että pyrittäisiin kaikkea mitä on niin myymälästä näköpiirissä, kun sä tuut niin lihakauppaan sisälle, niin periaatteessa voit pyytää mitä vaan, että kokki tekee siitä sulle niin ruuaksi, joko kotiin vietäväksi tai sitten paikan päällä syötäväksi. Iso äiti perusti juustomyymälä ja mun isoisä rupesi myymään lihaa ja sitten mun isä perusti tämän Tukun ikään kuin silloin kun tultiin kaupallisesti evakkoon, niin sitten tää on nyt ehkä sitten niin mun lapsi tää niin teurastamon portti.